Se on mutta hienoa, kun itse nykyään aika paljon selvinpäin tässä on ollut viime aikoina. Ja sitten joskus tuonne yökerhoihin eksyy sitten selvinpäin ja sitten siellä on jotkut, jotka ei ole niin selvinpäin. Ja se on niin hienoa, suomalainen mies paukkaa siihen samalle baaritiskille. Tiedättekö se tilanteen, kun tulee siihen seikkoon? Miksi sä haluat, että mä hermostun sulle? Loistava tilanne. Mä olin aika kännissä silloin, mutta